Oppan Gangnam Style. Anteeksi, mitä? Mun kotiin murtaudutaan joka yö. Mä oon varma, et ne on murtavarkaapillerikin ne kaapista syö. Ja tuhkakuppin jättää pistolin sen poston kakkuun piilotin. Viime kerralla kun vaarin alasti näin, maastoudun sänkyni alle. Siksi nukun kirkkovene mun tyynyn alla. Sitä tottunut on käyttämään. Stalin vein sänkyni, vaikka vastaan taistelin. Sain soiton hoitokodista. Vaari sai tänään pannit kodista. Nyt vaari katsoo mun ja tupesta. Kuule mun toive, mä haluan Pokemoni. Anteeksi, mitä? Sain eilen soiton kodista. Vaari pois on päässyt tyynyt sodista. Terveisin, Rima Humala.